Kuvataan taas vähän päivän säätä, kun piti näitä sarjapäiviä ruveta kuvaamaan. Saa sitten jälkeen katsella, koska on satan. Melko kosteita taas. Sitten mä teen tutkimustyötä tässä, kun täällä on hyvät omenahajut täällä autossa. Niin mulla on tällainen tutkimustyö menossa, että mistä noita banaanikärpäsiä tulee, kun ei niitä ainakaan täällä autossa on valmiina ollut. Onko ne noissa omenoissa sitten valmiina vai mistä ne tulee? En tiedä. On niitä ainakin muutama, ne pörrö. Mutta en oo saanut selville, mistä ne tulee. Ne ei kyllä tyhjästäkään voi tulla. Eipä silti on täällä muutama kärpänenkin. Että se on kun tuolla seikkailee tuolla luonnossa, niin sieltä kaikennäköisiä mukaan tulee. Semmosta. Tsemppiä.